Tämmösiähän sitä on tullut kasailtua tässä nyt yhteen. Vähän tommoista harjoittelua, kun ei ole mitään mittakuvia. Ne piti vähän päätellä, että mihinkä reikiin. Täällä on 1 000 000 reikää. Mutta jospa ne olisi oikeat paikkansa löytänyt. Tuonne tulee kolme noita, onko se nyt mitoitus 137, 137, 137, ja sitten tuo alilaatikko oli, mitä se nyt oli, se oli joku noin 28 senttiä, kyllähän se nyt oli, en muista. Mutta tämä kasailu tässä nyt jatkuu vielä. Tuossa on 2 tonnoita noita vetolaatikot sydämetä vielä jäljellä kasaamatta. Kasa taas porukalla tästä nyt yksi vetolaatikko kaappi sydämi härveli. Niin tuossa on nuo sidelistat. 4 kappaletta. Sitten pohjalevy on mulla täällä. Sitten taustalevy. Eikö hetkinen, eipäs kasatakaan tätä. Tästä puuttuu vielä taustalevy. Kasataan tommonen isompi. Ne muuten virpojat unohti hakea minut täältä. Ne on siellä kierroksellaan jo, mutta eipä se mitään. Soittivat sieltä matkalta, että tullaanko hakemaan, mutta minä sanoin, että no, oot siellä jo pitkällä menossa, niin kokeillaan ensi vuonna uudestaan. Nyt mä rupesinkin kasaamaan näitä seuraavan noiden isojen vetolaatikoiden vetolaatikoston, siis itse näitä vetolaatikoita. Ja niitä tulee 4. Tässä on nämä osat, mitä tässä justiin nyt on, niin nämä on ne taustalevyt. Mä tässä vaiheessa aina pyyhkäsen näissä on tätä lastulevyä pölyä, niin vähän enimpiä pois. Näinkään ei ollut mitään ohjeita. Tai itse asiassa mulla varmaan sähköpostissa olisi ohjeet, mutta en ole niitä. Vähän aikaa ihmettelin osia ja palikoita. Ja eiköhän ne ihan oikein kasattu. Ei ole siis kyseessä Ikean keittiö. Siinähän olisi hyvät ohjeet mukana. Ikeassa kyllä tuli käytyä silloin vähän sillä ajatuksella, että mä olisin sieltä ottanut, mutta mä suosin paikallista keittiökalustefirmaa. Majava Kaluste. Olen tehnyt Matin kanssa yhteistyötä jo aika pitkään. Sieltä sitten sain ihan hyvän diilin. Siitähän se lähtee kasaan. Akkuporakone on jossain hukassa tuolla. Tää on tämmöstä nypräämishommaa tää on. Ei voi suositella ehkä sellaiselle henkilölle, joka nyt ei tykkää tämmöistä. No luonnollisestikaan. Paljon helpompihan se on ottaa valmis keittiö ja vaikka sitten asennettuna. Mattikaan ei taida ihan hirmun mielellään myydä osina. Mutta tässä nyt oli poikkeus. Varmastikin sen takia, että tulee niitä kyselyitä sitten. Että mitenkä nää kasataan? No itekin eilen lauantaina piti kyllä soittaa ja kysyä. No itse asiassa sitä, että puuttui noita taustalevyjä. Ja kysyin sitten yhden toisenkin jutun kyllä. Siinä oli ihan oma hölmö myös kyseessä. Minäpä laittelen näitä kasaan ja katsotaan kohta, jos tässä on jotain. Ja katsotaan vaikka tää laatikon sit seuraava vaihe vielä. Sitten laitetaan tuohon, eli tämä mikä äsken oli tässä, niin tänne nämä metallin lirpakkeet, niin tämä on se vetolaatikon takalaita ja tässä on pohjalevy. Ja täällä on lajiteltuna mulla tämä vetolaatikon sivusarja. Ja tämä taka
juttu liuutetaan. Täällä on tämmönen ura, mihin se liuutetaan. Molemmin puolin luonnollisestikin. Noin. Ja sit sinne pannaan tuo pohjalevy. Tosi hyvin varmasti näkyy nyt sinne. Anyway. Se liuutetaan tuonne paikalleensa. Tuonne väliin. Ja sit se ruuvataan täältä tuo pohjalevy kiinni. Ja nyt kun tää on niin leveä tää laatikko, niin tänne pannaan vielä tämmöset pienet metallijutskat tänne pohjalevyyn tämän takaosan väliin, että kantaa vähän paremmin. Paremmin tuota tuohon. Semmonen tyliä. Niin, mulla meni ruuvipussi. Ruuvilauta siihen muutaman. Tää on aika simppeliä hommaa tää. Mutta tokihan tää on työlästä. Tai siis hidasta tämmöstä näppäräämistä. Tein itse säästin. Nythän jos nämä menee pieleen, niin säästö tulee olemaan semmoinen negatiivinen. Mutta jos ei mitään tee niin ja kokeile, niin ei kyllä mitään sitten saakaan. Eli tuonne laitettiin tuommoiset pikkuruuvit. Täällähän olisi tämmöiset kynnetkin. En tiedä, onko ne tarkoitettu sitten lastulevylle vai jollekin muulle materiaaleille. Mä tuossa jonkun kokeilin, yhteen laatikkoon kokeilin, että mitä jos tuurnalla ja vasalla painaa nuo kynnet kiinni, niin kyllähän se tarttuu silläkin. Ehkä ne jotkut isommat valmistajat käyttää niitä sitten. Eikä ruuveja ollenkaan. Tai sitten jos olisi massiivipuinen tuo pohjalevy, niin siinähän se tuo kynsi voisi olla ihan hyvä. Tosin siinä nyt toimii kyllä ruuvikin ihan yhtä lailla. Ei siinä. Tänne taakse, niin tulee vielä tämmöiset pienet pellinpalat. Tälleen se tulee siihen. Eipä siinä ole oikein. Ei se näinkään voi olla. Ei se näinkään mitenkään. Tämmöset lirpakkeet ruuvilla kiinni siihen. Se vähän sitoo tätä yhteen. No, oliko hyvä virpomislenkki? Joo. Tuliko paljon herkkuja? Joo, mä sanoin. No, mutta et sanonut tänne. No, miksi mä nyt sinne itse? En mä tiedä. Ja papu, saiko papu mitään herkkuja? Ei. Roope tykkäs sen lahjasta. Okei. Okay. Ainakin siitä vitsasta. No niin, hyvähän. Tänne tuli pizzatarjoilu. Tarvita syömään. Siitähän se rupeaa keittiö muotoutumaan. Mutta tänään nyt ei tapahdu enää tässä sen kummempia. Muuta kuin aurinko rupesi paistelemaan tuolla pihalla, niin lähden ajelemaan polkupyörillä kotia päin. Tässä on nyt tullut joku, ei nyt vaan suuren suuri, peräti 3 sentin. Kyhän oli mittaheitto. Piti olla 50, mutta se on nyt
Siis totta kai mä voisin siirtää tuon tuohon 50, mutta täällä rajoittaa tämä. Itse asiassa nythän mä hokasin muuten, mistä se 3 senttiä johtuu. 16 milliä tämän pystylevyn paksuus ja sitten tänne puolelle toinen 16 milliä. Siitähän se tulee. Oho. No ei ole mitään tuota hätää sen suhteen. Toi mahtuu, jääkaappi tulee tohon noin ja tohon tulee toi toinen pysty. Sekin muuten puuttuu tosta toimituksesta. Tänne nimittäin ei ole tulossa tämmöstä kiinteätä kaappia, vaan tänne tulee semmonen pyörillä oleva vedettävä aputaso tähän näin. Ja sit siitä pitäisi päästä tuolta sivusta käsiksi. Ja minä sen vissiin itse teen, niin se on ihan mittatilaus kampe sitten. Niin sillä ei ole sinällään niin suurta merkitystä nyt sen mitoilla. Tuohon on jäänyt suurin ongelma tällä hetkellä. Toi seinä niin on yläreunasta vähän niin kuin taittaa tänne sisään. Seinät kaatuu sisäänpäin. Aiheuttaa raon tonne noin. Eli tuolla alalla menee niin kuin ihan okei, mutta sitten noin sanotaanko 3 ylintä paneelia niin kaartaa tänne sisälle päin. Nythän tuolta voisi ottaa tietysti periaatteessa pois tuosta lastulevystä, mutta tähän kun tulee tuo yläkomero, niin sehän vaikuttaa tietysti sitten siihenkin. Tietysti sieltähän voisi periaatteessa ottaa kans vähän sieltä kaapin No ei sieltä kyllä voi ottaa. Ei voi ottaa. Siellä on noin. Tai voisi sieltä ottaa, mutta ehkäpä tuokaan ei aiheuta sen kummempia toimenpiteitä muuta kuin että sinne laittaa sitten vaikka jonkun listan tohon. Tai sitten jättää tuommoiseksi. En ole katsonut mitä se tuossa sähkökaapin kohdalla on. Onko se pelkästään tuossa se patti vai onko se myös tuossa? Sen on tietysti aika äkkiä tästä katsoa. Ihan vaikka tää. Ehkä tämä ei tässä muuten ole niin paha. No se selviää sitten kun laitellaan sitä. Kello alkaa olla 5 vai oliko se jo 6? Tässä nyt tälle päivää, kello on 5, ainakin tuo niin vähän yli 5. Ulkona paistaa tosi nätisti aurinko, niin lähettävä kyllä kotiin päin. Oikein mukava keli. Tuolla polttelin vähän roskia tuossa yksi päivä, siellä on iso kraatteri. Lopetetaan tää video tänne aurinkoiseen keliin. Tänään on kyllä vaihdellut keli tosi paljon. Onko tulla pilkkiöitä? Ei taida olla. Jatketaanhan myöhemmin. Morjens!